päivänä me puhutaan tunteista. Ja niin kuin on puhuttukin tuossa monenlaisista tunteista ja kiusaamisesta. Ja nyt meillä on täällä luokkakuvia sitten. Ja nyt tämä ensimmäinen porukka, joka on täällä kuvattavana. Oletteko valmiit? No niin, ja olkaa hyvä, luokkakuva lähtee NYT nyt. Oot sä tosi huonoon numero. Viittasitko sinä, Vili-Matti? Kertokaapa, minkälainen luokkakuva tuli? Nina? Minkä takia? Koska monella on surullinen ilme. Miksiköhän niillä voisi olla, kun on luokkakuvassa surullinen ilme? Keksisittekö syynä olla se ilme? 1, 2, 3, naps! Jaha! Mitäs on meidän luokkalaiset? Sanni? Et ne ois vähän niinku suuttunut toisillensa. Ne on varmaan vähän suuttunut toisilleen. Voisiko